kyllä osaa sanoa. Mikä nimi oli? Katsopas tuo, mikä tuo sitten olisi. 47. Pukijuuri se on. Se on se saksifraga Pimppinella. Tämä 417, mitä sinä sanoit tämä? En tiedä, mutta minkälaiset. Tuommoiset lehdet siinä oli, mitä minä näytin ensimmäisen kerran. Vähän niin kuin tällaiset. Niin. En minä tiedä, oliko tätä suurta lehteä, kun minä niitä lehtiin, mutta... Niitä vähän niin kuin tämmöiset haarakkaat, just. Niin. Niitä on niin paljon näitä... Tuossa kasvoi yksi ja... Ei. Mies näkyykö sanoi, ei olet viesi. Hän vei sinne heidän penkissä. Aha, no niin, se voi lähteä sieltä kasvaa. Niitä on niin paljon näitä putkiloita. Niin no, en mä kukka on kuollut lehet. Se tanko voi olla siinä. Ei se ole ylempäällä vielä. Ylempäällä? Se on vielä ylempäällä. Otetaan tästä poikki yksi, niin saadaan vertailua. Se otti se. Miten? Ei, kun siinä on punainen kukka. Ai mikä on joo? Mikä putki? Se on ihan muu kukka. Sillä ei ole putkenkaan tekemistä. Kato, tässä tämmöiset lehet, mutta ne on suuret lehet. Joo, mutta tämä on se, mietin tämän, tämä on tämä. Tämä rannalla kasvaa paljon tuo itärannaskin tota ihan sikanaa. Mm-hmm. Ai minkä sinä luulet tämän olevan? No, vaatuis kun mietin sen. Kun tuolla oli yksi, mutta tuolla oli... Näitä, täällä on joku kello varmaan tässä. Nyt on kuule tää. Onks tuo punertava? Sehän se on. Mikäs se on? Lehtovirmajuuri. Mä sanoin, että se on virmajuuri. Enkä sanonut eilen. Näytä miu siitä. Tää. Käy istumaan, ei liikuta nytte. Tää. Siinä on just toi tupsu tossa, niinku toi. Ja sitten nää höpsöttimet täällä alahalja. Tää on lehtovirmajuuri tää. Sillä ei ole putkea. Ne on lehti, nää on. Joo, kato, siinä on just toi. Mut ei tästä lähte. Tästä ei lähde kukaat. Tästä pitäis lähteä niin, kukaat. Joo, mut ei varmasti nyt joka... Eihän ei kaikki ole samanlaisia, mitä piirretään. Niitähän on varmasti... Firmajuuri. Monen, joo, lehtofirmajuuri. Ja no löytyyhän se siellä. Näin paljon lehtiä sitten. Joo, täällä. Löytyyhän se sitten. Eihän tää nyt tää kasvikirja nyt... Niitähän on monenlaisia, niin kuin meitä ihmisikin, kello isot korvat, pienet korvat, kenen lähtee. Minä otin tuolta semmoisen vaivaisen version, siellä oli paljon paremman näköisiä kuin tuo. Niin, mikä versio tämä nyt oli? Versio. Lehtovirmajuuri. Lehtovirmajuuri. Valeriaana, tämä on sitä. Tisitsahan valeriaanaa, sitä rauhoituslääkettä. Sitä tarkoitit. Niin. Joo, rauhoituslääkettä. Tämä on valeriaanaa. Onko tämä lääkettä? On. Se on sitä valeriaanaa, mitä kissoille tiedetään. No, tätä on paljon tuossa, missä on nuo risut, niin tätä on paljon tänä kesän kasvu. No. Ja tätä kasvu tuolla ja... Annas kun minä luen tämän latinankielisen nimen. No nyt kaikki kuuntelee. Tämä on lehtovirmajuuri, valeriaana, sampufifolia. Ei se nyt vissiin mennyt oikein. Sampukifolia. Katso sen oikea numero nyt sitten täällä. Katoin tässä 578, 578. Tää on 578. Justis. Ja tää, mistä minä just luin tämän latinankielisen nimen, mikä nyt toisella kerralla vissi onnistui. Otetaanko nää ja havutettaks nää sitten? En minä nyt tiedä, mutta älä nyt ala vaan havuttamaan. Enhän minä ole mitään havuttanutkaan, mutta... Äläkä pureskele. Enkä minä tiedä, mutta... Valeriaana.